Morjesta, morjesta! Täällä sitä nyt meikäläinen on ja tästä lähdin vähän käveleen. Täällä pikkusen tuulee aika viileesti, mutta mä laitoin tommosen niinku fleece-liivin takin alle. Mut mulla on täällä ohut pitkähihainen urheilupaita, mutta ois ollut ehkä vähän pitempi paita saisi olla, mutta kyllä se nyt tämmönen vihreä paita tai vihreä takki, tämmönen niinku syksytakki vielä menee ennen kuin talvitakkia. Laitetaan niskaan talvitakkia päälle, vois täällä talvitakinkin voinut pistää päälle jo. On täällä sen verran vähän tämmönen kylmänen ilma, mutta alkaa olla niin talvinen meininki jo, että voi sanoa, että kyllä on niin 5/5, kun on talvista meininkiä, mutta tää maa on vähän jäässä. Tää on vähän jäätynyt. Niin pitää varovasti mennä, ettei tule slipat heitettyä tässä nyt, kun tässä mennään. Niin meinaa jalat vähän luistella, kun ei ole jonkunlaiset pito on näissä kengissä. Pito on. Mutta sitten taas tietyllä liukkaudella, niin en tiedä pitääkö ne, mutta joo. Tämmöstä. Tässä sitä mennään kovaa kyytiä jo eteenpäin. 45 on kävelty vasta. 0,45 kilometriä on kävelty sitten tässä vasta. Kun mä menin roskiksille, heitin bioskat pois. Sitten mä laitoin tonne sekajätteeseen lähti VHS-kasettina James Bondi lähti sekajätteisiin. Molokin kitaan lähti James Bondi kasettiin. James Bondi VHS-kasetin minä heitin tonne sekajätteisiin. Kun se kasetti oli rullattu, se oli rullattu ihan mutkille se VHS-kasetti. Sillä VHS-kasetilla ei tehnyt yhtään mitään, kun se oli rullattu mutkille se kasetti. Mut joo, sellaista. Sellaista tähän päivään sitten. Hyvää tiistaita kaikille. 14. päivä tiistai ja sellaista, niin mä jatkan matkaa tässä ja katsellaan sitten taas minkälainen lenkki tästä tulee sitten kun tästä rullataan täällä sitten. Aika semmonen kylmän oloinen tuuri tulee naamalle, mutta ei se haittaa yhtään, vaikka se vähän tulee kylmän oloinen tuuri tulee naamalle, niin onneksi toi kauhea parta suojaa naamaa, että se pysähtyy se tuuli noihin tohon partaan, pysähtyy tuuli. Niin se ei pääse toi tuuli. Tuuli tulemaan suoraan kasvoille, kun se pysähtyy tohon naamaan. Jee, mut joo, mä jatkan tästä matkaa jo. Katsellaan ja näkyillään, kun tässä mennään. Mennään kovaa vauhtia eteenpäin, niin katsellaan taas ja näkyillään taas, että ei muuta kuin tsemppiä taas kaikille kovasti ja kello huutaa. Tasan kaksi, 14 reikäleipä on kello nytten. Joo. Kello on tasan 2, kun hän kiljaisi. Joo, 2 on kello ja sillä mennään. Mutta joo, 14 reikä leipä on kello ja sillä mennään taas. Aika samoihin lukemiin on nämä lenkit nyt suunnistautunut, kun eilenkin lähdettiin aika samoihin aikoihin lähdettiin eilenkin lenkille. Vähän ehkä tunti myöhemmin lähdettiin, mutta nyt lähdettiin tässä näin, niin mennään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Joo, täällä sitä mennään kotiin jo kovaa vauhtia, mutta vähän liukasta on, semmoista luikasta on täällä, kun kävelee, niin pitää varovasti mennä, mutta muuten menee ihan mukavasti tää loppumatka tästä kotiin päin ja
3,5 kilsaa, 3 ja 38 on kävelty, että 3,38 olisi kävelty nytten, niin kyllä tästä 4 tulee ainakin, tai en tiedä tulisiko 5, mutta 4 tulee ainakin. Vähän yli 4 tulee ainakin tota kävelyä sitten. Tässä sellaista, joo. Mukava ulkoilu tuli taas, mutta aika hiljaista ollut, ettei ole paljon lenkkeilijöitä ollut vastassa, mutta koululaisia tulee kyllä, että koulut on taas tältä päivältä ohi, mutta ei sitä sen enempää. Mutta nyt meikäläinen jatkaa tästä matkaa sitten, kun matkaa staa. Matkaa sen, kun matkaa sen niin sanottuna. Vesi vaan virraa tossa mukavasti. Ja sellaista. Joo. Sellaista tällä kertaa. Taas ulkoillaan ja sellaista. Mikä sen mukavampaa kuin vähän ulkoileen, niin lähdetään. Pitäisikö sitä rupea kunnolla sauvakävelee? Vai mitä mieltä ootte siitä sauvakävelystä? Pitäisikö alkaa harrastaa sauvakävelyä? Onko se minkälaista? Onko se edes, niin kuin, mä en ole ikinä koittanut sauvakävelyä. Mut joo, ei siitä sen enempää. Niin. Oho, jonkun kaulahuivi on siihen jäänyt. Pikkuinen kaulahuivi on siihen. Voi voi, kun noita tavaroita jää ihmisiltä, putoilee noita tavaroita ja jää siihen sitten lojumaan. Se on kyllä sääli. Mut joo, mä jatkan tästä matkaa ja katsellaan ja näkyillään, minkälainen päivä tästä tiistaista tulee. Näihin kuviin ja tunnelemiin tai iltapäivä tulee. Nyt matkaan kotiopäin. Morjesta ja iltaa kaikille. Mulla oli kyllä kamera messissä tossa, kun kävin ulkoilemassa, mutta ei ollut muistikorttia mukana. En sitä kuvan, onneksi mä en lähtenyt tällä ihmettelemään ja kuvaa ihmettelemään, että miksi kamera piippaa niin ryökäleesti. Niin. Sitten mun muistikortti täällä kotona. Joo, ja tossa tuli käveltyä 4,48 tuli tänään käveltyä. Ja nyt mä otan tosta iltapäiväkahviakin justi. Mä keitin jo pannullista, tai täällä on kahvia keitetty, oikein kunnolla keitetty kahviakin. Runsaasti on kahvia keitetty. Nyt otamme iltapäiväkahvia. Sillä mennään nyt iltapäiväkahvia. Pistetään kahvinkeitin kiinni ja sillä mennään. Sillä sitten mennään. Näin, iltapäiväkahvia. Sillä mennään. No, vasta tiistai. Niin kuin mä sanoin siinä mun ekassa aamuvideossa ihan spontaanisti. Sitten vasta, kun mä katsoin sitä videoa editissä, niin sitten vasta huomasin, että mähän sanoin keskiviikko. Ajatelkaa, keskiviikkoa mä siinä aamulla toivotin keskiviikkokahveja, toivottelin aamulla, vaikka se on tiistai. Se tuli ihan spontaanisti, kun video kattoo, niin siinä ei edes mitään. Mä en reagoidu siihen mitenkään, että sanon keskiviikko, vaikka oikeesti on tiistai. Niin mä sanoin jo keskiviikko, niin en siihen reagoidu mitenkään, vasta sitten jälkikäteen huomasin. Sitten kun oli videon kuvannut, sit mä vasta hokasin, että hetkinen, mä olin sanonut sen ihan väärin. Niin en reagoidu siihen sen enempää sitten, enkä korjannut sitä, että mikä päivä on kyseessä. Sellaista. Joo. Lähdetään testaa ja maistelemaan tällaista Lidlin lihakaalilaatikkoa. Lähdetään maistelemaan ja testaamaan nyt sitten. Onko tällaisesta yhtään mihinkään valmis kääryle? Onko siitä mihinkään? Testataan ja maistetaan, että onko siitä mihinkään vai
onko se mistään kotoisin, koko laatikko. Onko laatikko mistään kotoisin? Näin. Aina taas tää mikrottuun sitten, niin sitä on sitten, kun se on mikrotettu. Vähän säteilyä siihen. Ja sellaista. Nyt tämä. Rytätään näin ja se meni sitten roskikseen, peltiroskikseen. Se meni peltiroskikseen sinne ja sillä mennään. Nyt mun pitää laittaa pioskat tohon valmiiksi ja pistää suoratin pussipioska astiaan. Ja semmoista. Sillä mennään. Sellassa tällä kertaa tähän päiväseen. Ja kyytipoikana otamme tällaista leipää tohon mikro... Ei kun pahdetaan tästä leipää. Joo, sitten mä voisin sanoa tosta vielä yhden jutun. Tää oli karseen makusta. Maistelin tällaista. Hitto, tää oli karseen makusta tällaista ihme. Tää oli Lidlistä. Tääkin on Lidlistä. Ihan ihme makusta. Hitto, tää oli karseen. Karseen makusta, niin kun mä lähdin maistelemaan, että mä en tiedä yhtään, että kun ei mulle sano mikä tämä nimi ei sano mulle yhtään mitään, eikä tässä takapuolellakaan, kun tätä katto pohjastakin, niin ei oikein sanonut mitään. Hitto oli karseen makusta. Uhko oli hirveen makusta. Ai, mä luulin, että se on hyvää, mutta ei se sitten mitään hyvää ollut ees. Ei ollut hyvää yhtään. Nyt täältä pitää leikata itselleni tästä, ettei vaan mene pilaantunut sitten, niin tämmösiä mini-tomskuja. Laitetaan taas niitäkin sitten, näitä mini-tomskuja, ettei nää pilaannu noin mini-tomskut, niin katsotaan, ettei ne vaan pääse pilaantumaan noin mini-tomskut pääse. Täällä on toinenkin pussi, täällä on toinenkin Rainbow-pussi mini-tomaatteja, ettei pääse pilaantumaan, niin täytyy niitäkin tosta. Venatkaas hetki, missä se on? Täällähän se on. Tässä se on. Tämä näin. Niin. Hei, vastaan tähän mini tomatit ja huhtastaan niitä niin kuin sitten. Mini tomaatteja pitää huhtastaa näin. Nyt niitä mini tomaatteja on huhtastu. Niin nyt niitä voi sitten laittaa tonne sapuskaan mini-tomaatteja. Ja kylkeen tosta leipää. Mä otan tästä kylkeen tästä leipää samalla. Laitan tästä vähän leipää. Kylkiäisiksi leipää. Oltermanni 17% juustolla. Semmosta. Ja kahvia, kahvintynkää naamariin tästä. Sillä mennään. Katsotaan tästä sitten. Onko tästä mihinkään kotosi? Ihan menettelee. Sanon 3/5 tälle. Ihan jees. Ei mitään paras mahdollinen, mutta sillä mennään. Ja kylkeen tästä vähän noita noin kylkeen muutamat minitomaatit tosta sitten. Noin minitomaatit kylkeen tosta sitten. Ja sillä mennään. Mut joo, tämmöset sapuskat tällä kertaa täältä ja näillä sapuskoilla kohti
kohti tätä päivää. Ja ei muuta kuin näihin kuviin. Ja näihin tunnelmiin. Tosta hörppäsin vähän vielä. Tällaista juomaa hörppäsin sitten. Tiditi. Sellaista. Ei kun hetkinen. Joo, kyllä se sitä on. Joo, sitä se oli. Joo, ei se mitään muuta ollutkaan. Joo, sillä mennään. Mut joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jos sä näkee.